morjesta vaan, tervetuloa Paloniemen tila Sikafarmi osa 2. Ja nyt ollaan tultu semmoiseen johtopäätökseen, että rikka-äestykset jää Huitsin Nevadaan. Ja me lähdetään nyt kyntämään tästä, vaikka siis minä lähden. Nyt tuo lähtee kyntämään ja mun pitää äestää. Tai ensin mun pitää lähteä levittämään kalkkia. Kytkin poljinta vähän pohjaa ja siitä sitten Tää lähet tuolla massikalla äestää. Ei mitä vitsiä kyttää. Joo, mä lähden tästä vähän kauempaa heinäpeltoon. Eli viime episodissa unohdettiin kokonaan näyttää, että missäs kaikkialla meillä on peltoa, niin mä nyt nopeasti sen teille näytän, eli tosiaan tämä ja nämä kaikki 5 heti on tässä meidän peltoa. Sitten nämä 3 tai nämä 2 on myös tässä meidän peltoa. Niillä nyt vaan on rakennuksia molempien päällä. Sitten tuo on meidän pelto ja tuolla on Sepolla jäänyt kyntäminen vaiheeseen. Eli Mauno lähti sinne kyntämään. Tuolla on sitten kaikki äästetty. Nämä on siis meidän kanssa nämä 2 äästetty. Eli tämä ja tämä. Tuo on meidän. Sekin on äästetty. Tää on meidän ja tää on meidän. Ja sitten... Eihän Seppo itse tuota kyntämistä ikinä aloittanut, vaan sen poika vähän koitti, mutta ei siitä tästä tullut yhtään mitään. Niin joo. Sitten nää on meidän peltoa, nää 2 täällä. Sitten meillä on myös heinäpeltoja, eli esim. Tuo ja tuo on tossa. Sitten onkos meillä sitten enää muuta heinäpeltoa? No, 2 kotipeltoa tietenkin. Ei meillä muuta heinäpeltoa sitten olekaan. Ja missä on vähän kynnetty, niin siinä tulee sitten mettää vähän mukana. Tää meidän pihas tulee vähän mettää, tossa tulee vähän enemmän mettää. Ja tosiaan vähemmän hehtaarejahan tässä on, mitä me silloin sanottiin, nimittäin Seppo vielä loppuaikoina, sehän myi niitä peltojansa pois. No, joitakin. Alun perin oli jotain yli 100 hehtaaria. Mä laitan 1-akseliseen kalkit, kun ei jaksa 2-akselista kaivaa. Ja nyt tulee viestiä joltakin puhelimeen, mutta ei anneta se häiritä. Eli täältä otetaan kaikki kalkit pihalle. Noin. Tää on tämmönen aika kätevä, että tosta saa nuo kalkit vaan pihalle ja... Fietti on tän Paloniemen tilan ensimmäinen traktori. Niinhän se on, juu. Niin. Ennen sitäkin oli niinku... Ennen kunnon niinku Aha, täällä on ollut jo 60-luvulta lähtien ollut tää traktoria.
Ei Fiat jo 60-luvulta asti ollut. Ei ole, Täällä mutta oli, tarkoitin, silloin, että kun oli täällä on pari ollut... lehmää, ei ollut vielä Tarkoitin, että sikoja täällä on vähän. ollut 60-luvulla traktoreita. Niin on, 3-viitonen verkku oli. Olisiko ollut 2 niitä? Taisi olla juu. Silloin ei olla kyllä oltu me vaan auttamassa. Ei ole ihan itse pärjää. Silloin on varmaan pärjäillyt vielä isänsä kanssa täällä. Niin. Nyt me pärjäällään tää kaksiste. Ellei sitten oteta huomioon sitä Kettumäen tilan naapuria, joka nyt tällä hetkellä on lomalla. Mutta eiköhän me saada nekin sitten tänne paikalle. Ei nyt, mutta joskus myöhemmin. Mä lähden nyt tässä kyntämähän. Ei kun mitä kalkittaan siis. Eli tonne pitäisi tulla kalkittamaan nuo. Vähän ykivä valmetti. Täällä on tosiaan sitten kun Fiatin se posti, niin sitten se ostetaan sen verkun, sen kaverit ja tässä sitten nostin. Siinä 2000-luvun alulla, olisiko ollut jotain siinä, se osti sen tilan isomman traktorin eli Pentin ihan uutena tehtaalta. Valmetin se sitten osti 90-luvulla, siinä niin jotain. Seppohan oli rikas mies. Se oli, mutta silloin kun markka-aika loppui, niin se oli vielä, silloinhan siitä tuli erittäin rikas. Mutta sitten siinähän tuli se, että verottaja iski ja rahat lähti. Niin sieltä ihan kaikki rahat. Jäi sille se 200 tonnia ja sitten ne on tässä vuosien varrella kulunut. Niin olisiko se jossain siinä 90-luvun alulla, niin se taisi saada jonkun pienen lottovoitonkin jonkun. Olisiko se saanut 1 000 000 rahaa? Sen takia näitä traktoreita onkin näin paljon. Niin. Näin sitten kulune. Ja tulihan tässä nyt mieleen tosiaan, että saatiin tuolta Sepon, kun oltiin niin paljon Seppoa auttanut ja tosiaan tuli yöllä uutisiin, että Seppo valitettavasti kävi sillä, että hän nukkui pois, niin saatiin hänen tililtä loputkin rahat sitten, että tuli sen 30 tonnia saatiin siltä. Valitettavasti nukkui pois, että oli aika surullinen homma. Tai ikäkin oli jo yli 80. Kaikilla se aika jättää.
puoliso, se Pirjo, tuo Aloniemi, joo, niin sehän on vielä elossa, mutta on sekin vanha-aikainen. Oo. Sillä on muistisairaus. Niin no. Täällä on nyt jäänyt kyntämättä vielä. Tänne saat tulla kyntämään. Pikkuulikoina me ollaan tää näin oltu Seppoa auttamassa vaikka kuinka paljon. Niin. Mopoilla kutiin aina. Onhan tuo meidänkin isäukko, niin onhan se aikaa sitten muuttanut jokin sieltä jo pois. Mä nyt levitän tänne kyntämättömänkin kohtaan kalkit. Olisiko se tonne, niin se isäukko, niin se asuu nykyään tuo Nilsiäli. Tästä näin Jokitiestä lähdetään kaupalta, sillalta niinku. Kaupalta lähdetään, se on sitten niinku vasemmalle. Sieltä mennään pitkän matkaa, niin siellä on Nilsiäli. Ei oo, ei. Ei. Sutii kyllä niin paljon, että saa kalkittaa uusiksi joka kohdasta. Tai joo. Ei silläkään oo tuo elämä enää pitkään aikaan ollut mallillaan. Tupakkiahan se polttelee se isäukko ja keuhkot on ihan paskas kunnossa. Tai keuhko, toinen. Muistat varmaan silloin kun lapsena tai mitä 20-vuotiaita oltiin silloin, niin oltiin siellä, oltiin siellä leikkauksessa tai oltiin siellä sairaalassa silloin kun sitä toinen keuhko leikattiin. Tuotiin sinne sairaalaan. Sen jälkeen ei oo enää pakkoa. Ei. Ja silläkin varmaan vähän rupee sitten valo näkyy elämän päässä. Se tulee vähän auttelee tänne, kun pääsee tekemään jotain. Niin. Sittenhän sillä on munuaisen vajaatoimintaakin välillä ja veteleehän se lääkkeitäkin. Istuu 18 tuntia päivästä sohvalla ja loput 6 se nukkuu sängyllä. Kyllä tää nyt sitten rupee tekeenkin varmaan päivistä, että pääsee meille auttelemaan. Kyllä meilläkin voisi vähän tonne Sikalalle esimerkiksi voisi olla
varsinkin näin keväällä. Niin. Apuahan siitä aina olis. Tässä oliko sisäukolla silloin siellä Niilisiö, niin oliko siellä, eikö siellä ollut se joku 300 lehmää silloin kun hyvin meni? Joo, niin, kuten tilalla myös joltain vanhalta isäntäältä. Ei kyllä hetkeen olla käyty siekään kattelemaan. Ei. Täällä on Niilisiä, mutta Niilisiö on sitten ihan eri paikas. Eiköhän kohta puolit lopetella töitä ja ja lähdetään katsomaan isäukkoa niin siellä. Eikö semmonen suunnitelma ollut? Oli. Tuli. No, eikä kyllä mennyt ihan niinku Strömsöön, että luisti ojaan vahlametti. Kyllä mä kohta puolin lopetella tätäkin. Oli puhe, että 10 lähdettäis Nilsielle. Tai koittettais, tai niinku vähän ennen 10, niin eikö nyt kohta viedä koneita kotiin ja lähdetään kattoo lisää. Joo, eiköhän me nyt lyödä hommat purkkiin sitten kun... Vedän tästä vielä tästä yhden vedyä. Lähdetään samaa matkaa kotiin päin. Joo. Hetken, ettäkään käyty katsomaan. Ei oo, ei. Eiköhän lähetä Niilisiälle. Lähdetään kattelee sinne päin. Käydään vaan vaatteet vaihtamassa tuolla. Juu. Sitten lähdetään sopiville. Otti Niilis. Koiralle ruokaa ja sitten lähdetään Nilsielle. Juu, kun sä vaan kykenet sieltä sen massikkaskas.
Joo, mä oon tässä Palomäen tilalla nyt. Tää on nykyisesti meidän tila. Mennäänkö me sinisellä vai mustalla? Mennään sillä sinisellä. Äkkiä sitten isäukkokin, että millaisen auton se Seppo sinne on jättänyt. Niin. Mä kyllä oon varma muistanko mä, että onko nähnyt mustaakaan. Se volkkari, se näki mikä meillä hetken aikaa oli, mutta se vaihdettiin tuohon mustaan. Se vaihdettiin, juu. Oli se golfi oli ihan surkea. Juu, se punainen, missä oli madallussa oli. Seköhän meidän koira on. Näytyy ruokaa näistä sijoilta vielä. Sijoilla on ruokaa. Onkos näillä toisella sijoilla ruokaa? Ohan näillä. Olkeekin löytyy. Joo, eiköhän me lopetella videoa tältä erää ja sitten lähdetään katsomaan isäukkoa niin siihen. No käydään nyt vielä vaatteet vaihdattamassa tässä sisällä. Joo. Vaatekaappi. Mä nyt laitan täältä vaan joku siistit vaatteet. Tosta vaikka tommoset. Noin. Joo, no me lähdetään nyt isäukon luo, niin eiköhän se olisi tältä kertaa sitten moro.